hyvä iltamurus, niin... Se olisi... Mä oon tää päivä... kääntynyt illaksi ja... Kääntynyt illaksi ja... Mitä mä oon tänään nyt tehnyt? No... Lenkkeily. Vaalimannuksen jääkosnan. Vassari Kinnusen EU-vaalien. Hän on perussuomalaisten ehdokkaana yksi heistä. Joo. Kaupassa kävin, kaverittelun on käyty ja... Näin. Huomenna vois jatkaa, jos on lääkäri, niin noita maanostojakkoa. Mutta palataan huomenna periaatteessa äärimmäärän kaikille. Hyvää yötä. Moro!